Se on hyvää huomenta. Ja tietysti terve moro hei ja tervetuloa Tapioteen kyytiin. Ja tervetuloa tänne tihkusateiselle raleiklenkille. Tarkoituksena lähteä kiertää Tuusulan järvi. Ei tosi mennä ihan suorinta reittiä, vaan jostakin vähän koukata, niin tulee joku 70-80 kilometriä mittaa tälle reissulle tänään. Kuukausi sitten taisin mennä sanomaan ääneen toivovani hyviä säitä ja keliolosuhteita tulevalle Espoo 200-selle, jonka siis ajoin 8 päivää sitten, viime viikon lauantaina. Se toive osui ja upposi ja kävi toteen. Espoo 200 ajettiin todella kesäisessä kevätsäässä, jos näin voisi sanoa. Sitten kun tätä tämän päivän lenkkiä speksailin, niin noin aikataulujen osalta, kattelin siinä aikatauluja suunnitellessa, että no voi vitsi, se luppaa Helsingin ja Vantaan ja Tuusulan suuntaan juuri tämmöstä juuri nyt aistittavaa tihkusadetta tälle päivälle. Mä ajattelin, että ei mitään, mä lähden ajan kuitenkin. Tässähän toteutuu se reenifilosofia, että kannattaa ajella erilaisilla pyörillä erilaisissa sääolosuhteissa. No, onneksi ei Espoo 200-sella satanut, vaan kevätsää oli kesäinen. Ja tämä siihen verrattuna todella on erilainen sääolosuhde. Siinähän kävi niin, että mä ajelin reilun 400 sitten niillä Continental Racing Cyclorossi nappulakumeilla. Jopa tuon Tannosen Espoo 200 brevetinkin. Voi sanoa meikäläiselle mukavan mäkinen haastava reitti hieman hitaammilla renkailla. Tänään tehdään pieni vertailu, miten käy tämmönen vähän helpompi reitti nopeammilla renkailla. Katsokaa mitkä tässä on alla. Tarkkasilmäisemmät saattoi jo ensi kuvista tällä videolla sen huomatakin. Periaatteessahan sillä olisi ihan koko kesäkin ajellut niillä Cyclorossi-renkailla. Mutta nyt tänä viikonloppuna tuli semmonen fiilis, että nyt saa alkaa kesä. Ainakin renkaiden osalta, ettei muuta kuin sliksiä alle vaan. Toisaalta nämä Race King-renkaat mahdollistivat tämän mikäs tämä on nyt, ralekki-sesongin aloituksen jo silloin kun oli vielä lunta. Ja vähän muutenkin semmoset sepeellisemmät olosuhteet täällä kelveillä ja muilla teillä. Ja se on sillä lailla, että ne Ralekin satulassa vietetyt pyöräilyhetket on kuitenkin meikäläiselle sillain pyöräilyvuoden kannalta merkityksellisiä. Niin tuntuu kyllä hienolta, että nyt kun on tulossa tämä huhtikuun 23 loppuun, niin tähän mennessä tulee 500 kilometriä Ralekilla täyteen. Onhan tämä nyt hienoa. No niin, se on muuten lentokenttätaival nyt sitten aloitettu. Tai pitäisikö sanoa lentokenttätaival-osuus tämän päivän reitistä. Tuulee etelästä päin, eli nyt minun selkäni takaa suurin piirtein 10-15 metriä sekunnissa semmoista pientä kevyyttä navakkaa. Se voi olla muuten hauskaa silloin palluumatkalla viimeiset 20-30 kilsaa puskea vasta tuuleen. Ei se mitään, se on reeniä. Mikäpäs tässäkö tuuli puhaltelee selän takkaa. Meno maistuu. Pistetään isompaa rieskaa silmään ja lähdetään laseettamaan. Niinkö se oikea termi vissiin kuuluu. Se on pieni kevyt loiva alamäki ja pikkusen myötätuulta. Ne on tietysti menoa jouduttavia tekijöitä kyllä, mutta tästä tuntumasta näistä renkaista voi heti heittämällä sanoa kyllä, että kiihtyy tonne lähemmäs 40 pikkusen keveämmin mainituissa äskeisissä olosuhteissa. Hyvin tässä on kyllä kroppa päässyt palautumaan tuosta reilun viikon takaisesta reveetistä. Työmatkojen lisäksi olen heittänyt tuosta rauhallista iltalenkkiä.
Mitähän niille on tullut mittaa? 815 kilometriä. Kyllä siinä semmoilla kevyellä pyörittelyllä ja kammenpolokasuilla pikkuhiljaa valmistautuu tuleviin koitoksiin. Tämän päivän lenkki on tämmönen sopivan mittainen, kun tulee semmonen 50-70, ehkä jopa 80 kilometriä saa nähdä lenkille mittaan, niin siinä on kuitenkin sen verran sitä matkaa jaloillansa polokastavana, että ehtii päästä jo hyviin lämpöihin. Tuntuu, että lenkki ei loppu ihan heti. Että jos lähtisi 200 polkemaan, niin se olisi kuitenkin jo merkittävä osa 200 kilometrimäärästä. Vähän päälle 20 tässä nyt sitten lasetettu. Liikkeelle on lähes koko ajan. 59 minuuttia ja 57 sekuntia. Eli ihan vähän vaijaa tunti. Onko tässä parit liikennevalot eteen ollut, että kokonaisaikaa vähän reilu tunti, mutta mitä väliä tuolla on. Keskinopeus ajon ajalta 20,67. Kuulkaas ystävät, se on ihan hyvä nopeus. Kai sitä voi tänään lasettaa vähän lujempaa ja pitempäänkin, jos siltä tuntuu. Mä oon taas nimittäin menossa kylään tämän reissun jälkeen. Kyläpaikkaan hoidetaan backdroppina mulle suihkukamat. Anteeksi, saisinko tulla teille suihkuun? Kiitos! Ja sitten pääsee valmiiden lihapatojen ääreen. Ja sillä ei hyvin speksattu sunnuntai-ajo. Lahelan K-marketti lähestyy. Justiin napsattaa myös 25 kilsaa tauluun. Mulla on semmonen fiilis, että minä tahdon nyt kaakaota, bannaania ja kolmioleipää. Ja siihen pistetään matkaratsu parkkiin. Hyvä polle. Terve! Kiitos. No niin, siinä on vähän ekstra evästäkin. Laukkuun täydennystä. Eipähän pääse yllättäen nälkä. On vähän tuosta kahvijuomaakin. Se on päiväkahvi aika. Ja savulohirieska. Vähän on semmonen olo, että nämä drinksut tästä kyllä menee niin sanotusti suoraan jalakoihin. Sokerin ja kofeiinin kummallinen kombinaatio. Alan kuulostaa kemistiltä, mutta yksinkertaisemmin sanottuna se homma menee niin, että jos loppuu energia, niin loppuu höpinät. Oikeasti minä laitoin nämä sliksit renkaat sen takia, kun minä halusin, kun kaikilla muillakin on. Sitten minä laitan kans tämän punaisen valonpallaan tänne taakse, kun kaikilla muillakin on. No, mä saa siitä sitä haluamani moodia päälle. Nyt siinä on disco. Minä haluan semmosen... Ei ikään ole hyvä. No nyt. Kohta kaikki haluaa tämmösen teipillä korjatun patterilla operoidun takavalon, koska Tapio teilläkin on. Taas tihuttelee vettä.
Josta mä tästä rankemmaksi yltyy, pitää heittää vähän sajetakkia niskaa ja kurahousua jalkaa. Ajelenpas vasiten vähän eri reittiä kuin mitä olen yleensä ajellut. Mihin liemenee Lahelanpellon tie, ei mitään hajua. Vaikka ei ole mitään ennakkoon pidettyä reittiäkään, niin ei ole sinällään sen kummemmin väliä, mistä ajelee, kuha ajelee. Näyttää siltä, että siinä on ruvennut pellolle kasvahan tommosia uudemmallisia taloja. On vähän valmiimpaa ja siellä on vielä vähän rakenteilla. Tämähän piti olla maantielenkki. Siinäkö hetkeä soralla ajeli. Sitten palaa tähän perusasfaltille. Voi miten pehmeä ja jotenkin joutuisan tuntunen kyytinänsä renkaansa kyllä on. Vähän kotua lähteisä. Tuntuu, että onko nämä talvimallin lobsterit hieman yliampuvaa näin huhtikuun loppuun. Vaan se on uskottava aina kyseisen ajopäivän säätietoja, kun on lenkille lähöillänsä. Ja lopputulos on se, että ei todellakaan pätkääkään yliampuvaa. Lämmin on kiva juttu. Ihanaa, kun ei oo kylmä. Sen verran hyvännäköistä banaanipaanaa on tässä kyllä, että jos muutkin lasettaa, minä lasetan kans. Että ei muuta kuin lasetusvaihde silmää ja lasettamaan. Polkastaanpa vähän lujempaa, niin lasetetaan vielä lujempaa. Nyt menee jo 40. Rastaat pois alta. Kuvitellaanko sitä päivän tuommoista vauhtia sotkisi. Mutta loppuisi jalat kesken. Ehkä se on hyvä, että minä lasetan tommosia kohtuullisia matkoja kerrallaan. Noniin, tätä löytyikin tämä KLV, joka menee vähän lähempänä itse järveä. Onhan se tylsä Tuusulajärven kiertoajeluvideo, jossa me nähdä Tuusulajärveä lähietäisyydeltä. Ikinä en oo Sarvikalliolla käynyt. Käydään sielläkin. Hauskaa käydä katsomassa paikat, josta aina vaan painelee ohi. Päästään samalla testaamaan, miten Katorskiini ynnä Katorskiinilla varustettu teräsrunkofillari tämmösen ryttyytytyksen kestää. Gravel Bomber! Gravelipomperi! Hashtag. Pyöräillä täällä vissiin saa kunhan ottaa muut huomioon. Pyöräillään sitten ja otetaan muut huomioon. Sarvikallio, puoli kilometriä. Jahas, ja siitä oikealle. Kiitos. Tietysti koska paikka on kallio, luonnollisesti täällä on korkeuseroja. Sarvikallio on Tuusulajärven rantojen korkein kohta.
joka kohoaa 25 metriä järven yläpuolelle. 1900-luvun alussa vastarannalla kukoisti taiteilijayhteisö, johon kuuluvat muun muassa taidemaalarit Tapio T, Pekka Halonen ja Sarvikallio oli jo tuolloin suosittu eväsretkipaikka, jonne pyöräilyaiheiset tubettajat itsekseen tekivät retkiä ja samalla ikuistivat pikkukoliksikin kutsumansa kallion maisemia. Mä en mikään kirjaviisas tietäjä ole, mutta sanotaan, että Suomen historiaa voi aina hyvän tahtoisesti pienellä harmittomalla huumorilla höystää. Tuun pyörällä täältä ohi. Joo. Joo, ei mitään. Täytyy sanoa, että tästä on kyllä muotoutunut varsin monipuolinen ja monialustainen sunnuntailenkki. Mittari sanoo nyt pikkusen yli 41 kilsaa. Liikkeellä on ollut aika 2 tuntia 2 minuuttia. Ajoaikainen keskinopeus 20,4. Kello on 13:22. Reilu pari tuntia siihen, että kyläpaikassa on lihapata lämpimänä. Hehe. Taitaa olla kohtelias vieras ja lasettaa menemään reippaasti. Sajettahan tuo lykkää. Siellä joku lintu ui urheasti Tuusulajärven aalloilla. Sarvikallio on siellä jossakin horisontissa. Jaa, parasta liikkua eteenpäin. Jännä kompo tämä polyesteripyöräilypaita, niin sanottu pyöräilyseuran pelipaita ja sitten tämä Goren takki. Molemmat on varmaan pikkusen kosteita, mutta ei nämä päällä palele. Niin kauan tietenkin liikkeessä pysyy. Tuntuu, että jotenkin ovelasti ne kuivuvat melkein samaan aikaan kun kastuvat. En tiedä, onko se ajo-euforian luoma harha vai totuus. Hyvä takki tämä on ollut. Tämä oli mulla päällä silloin, kun mä otin Skodan kolmion takaa sylin Genesiksen satulassa istuen. Mitä nyt tuli vähän selkätaskun viereen pieniä reikiä. Enpä sen hässäkän jälkeen kyllä uutta takkia ostanut. Tämä takki on merkki sitkeydestä. Ja siitä, että elämä jollakin ihmeellisellä tavalla aina kulkee joka päivä eteenpäin. No niin, aika lailla 50 täynnä. Mä pysähyn suklaapannani tauolle tähän Aleksis Kiven kuolin mökille.
vanha emaalivati, käsidesiä. Jaa. Komia vanha tuommoinen avotakka, rautapata, sopat kiehumassa, kaiketi. Pitää toisenkin kerran ostaa tämmöstä kaakauta. Kyllä on hyvää. Kyllä se taas huomaa, että kannattaa välillä lenkkellä sajepäivinä. Takaan virkistävän kokemuksen. Täytyy joskus pistäytyä tuolla silloin, kun se on auki. Täällä on kaikenlaista villaa ja huvilaa ja mökkiä. Kulttuurirakennelmaa. Ruoka on 2 tunnin päästä. Ihan huvikseni vaan, en lähtenytkään tuttuinta reittiä ajelleen kotiin. Taikka kyläpaikkaan, jos nyt tarkkoja ollaan. Tie numero 145 viepi tuonne Sipon ja Keravan suuntaan. Mä lähdin seuraamaan sitä. Hehe. Äsken narrasin tuon tien numero. Se on 148 eikä 145. Mikä sekö meno maistuu? Silloinhan se kannattaa pyöräillä. 54 kilsaa takana. Kyllä se voi tämä tosiaan viileä päivä tehdä sen, että ajo on jopa vähän mukavampaa kuin hirviässä paahteessa. Kunhan nyt koko ajan vettä heitä. Nyt on tämmönen sateeton hetki meneillään. Oikeastaan on hyvä, kun on erilaisia olosuhteita. Siitä kai se semmonen keskivertomiellyttävyys tähän harrasteeseen syntyy. Yhtä kaikki, eipä ole enää lunta. Talvi on takana. Tämä onkin justi se kohta, missä loppuu tuo kevyen liikenteen väylä tässä 140 varressa. Ihan kiva, että on saanut suurimmilta osan pyöräteitä vetää tämän reissun. Ainut vaan, että tämä kevyen liikenteen väylä ei tää kovin kaksi, se saa kunnossa olla. Parin metrin välein on semmonen poikittainen railo. Aika joutuin on tämän taivaalla tullut. Vasta tuuli on kova. 15 kilsaa maaliin. Kyllä se tästä. Melkoisella sykkeellä sitä on kyllä paahettu tuleen. Jos kävisi tuolla Kuusijärvellä pitämässä semmosen niin sanotun pannaanin mittaisen. Vaikka mulla kyllä enää pannaaneja olekaan. Kyllä siellä vaan reippaimmat ja parhaiten tarkenevat painelevat uimaan. Hupiinsa kullakin. Jäät on jo ainakin lähtenyt. Kello on 14.53. Tästä on joku 15 kilsaa maaliin. Mä kerkeen justiin suihkuja syömään. No niin, mä oon oikeastaan perillä.
Jotta nyt on tullut aika kiittää sinua, hyvä ystäväni, siitä, että sinä oot katsonut tämän videon. Toivotan iloa ja rauhaa sinun päiväsi. Me tavataan taas takkuu varmasti seuraavalla kerralla jossakin joskus. Kiitos kun olit mukana. Heippa!